Hei kaikki, tässä Keroiman ja tämä on minun ensimmäinen kommentari-video. Ja peliä mä pelaan Star Wars The Old Republic. Tää on vaan tää pien päivitysvideo, että minä voin nyt tässä vain kerron, että jos te jotkut haluatte, että rupean tekemään kommentarilla ja tälleen, niin sanokaa ehdotukset jotain, niin voitte nähdä. Varmaan saatan tulla tehty videoita Star Wars The Old Republic-pelistä. Täytyy katsoa, ettenkö on Let's Playtä tällaista, mutta se täytyy katsoa sitten, mutta kuitenkin, että otan aina vastaan toiveita, mistä haluaisin nähdä. Mutta minä en hirvissä niin kuin kaikki toiveita toteuttaa tätä suurinta osaa. Ehkä ne kiinnostaa tätä, että täytyy katsoa, koska kun itse pelaan enemmän Xbox 360 ja se tulee hyvin paljon pelattua, että jos homman kapsakainen tällä, niin sieltä puolelta että näkee enemmän videoita ja isommat kokonaisuudet. Aloitan vastaan tietokonepuolta ja tästä vielä tiedoksi Suomesta, jotka pelaa Star Wars The Old Republic tai näyttelytä pelaamaan, niin tulkaa servulle ja jätä Frostclaff ja liittykää kiltaan ihan että vapaasti, että tulkaa mukaan toki, että peli seuraa aina kaivattua. Ei muuta. Nähdään toista.